Hei kaikki, tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt mä päätin kuvata tämmösen, kun mä hokasin, että ai niin joo, mun pitää kuvata video. Ja nyt äsken kun mä olin Nellalla ratsastamassa, niin mä voisin kuvata videon, mistä niin mä kuvaan teille, miten otetaan hevoselta nämä varusteet pois. Ja Nella, joka mun ei siis käytä suojaa, koska ne valuu niiden jalasta ihan varmasti. Niin, joo, mutta ne on ihan yksinkertaiset ottaa pois, että kyllä te kaikki osaatte, jos te vaan yritätte. Mutta joo, nyt mä oon tullut täältä ratsastamasta, niin sit seuraavaksi me pannaan riimu päähän. Eli siis kun Nellalla on semmonen ihana korvariimu, ja se on siis tämmönen, niin sitten pannaan se hevosen päähän niinku sitä. Niin kuin tälleen kaulalle. Ja sitten pois. Ja me siis oltiin tässä hoitopaikalla. Niin tässä on narut. Ja sit siis tähän kiinni. Joo. Ja sitten toinen puoli vielä samaan kohtaan. Noin. Sitten otetaan switchit pois, eli avataan tää leukaremmi. Jos mä saan sen yhdellä kädellä auki. Mä en nyt saa sitä yhdellä kädellä auki, joten mä avaan sen. Noin. Sitten avataan vielä tää turparemmi täältä. En mä tätä saa kyllä ehkä yhdellä kädellä auki. Testataan vaan. Jos mä saisin sen. Mä kyllä ehkä sitä saa. Sain. Mikä siis jotain. Näin. Ja sitten tää vielä auki. Mä en nyt avaa sitä, koska se on vähän niinku tän kuolaimet, että tässä on nyt jotain haastetta. Ja sitten otetaan switchit vaan normaalisti pois. Näin. Ja sitten täältä niin pannaan riimu päähän, sori. Mä kuvaan vähän tälleen uudesti. Eli niinku tällailla ihan normaalisti. Ja sitten täältä kliipsu vielä kiinni tuohon. Noin. Sitten jos sä oot oikealta alta, niin sit sun täytyisi virrottaa ne kuolaimet. Tai ainakin niin mä ainakin teen. Ja sitten panna omalle paikalle. Noin. Ja nyt kun tällä hevosella on tää riimu ja näin, niin sit seuraavaksi avataan satula vielä. Eli täältä avataan nämä satulat. Noin. Ja sitten tätä mä en saa yhdellä kädellä. Eli noin. Eli sitten otetaan tää satula vielä tästä ja pistetään se tuonne päällä. Ja joo. Mä siis nostin jalkkarit tolleen, koska niissä on kiepit ja mä en halua avata niitä, koska sit mä joudut joka kerta pyörittää sen. Ja sit otetaan tää satula tästä kahdella kädellä. Mä otan nyt yhdellä. Mutta siis joo. Ja sitten mä haluaisin olla tästä jotenkin poiskin. Sori. Eli se tulee normaalisti. Ja huomannut, että vähän hienoa, mutta ei se haittaa. Ja sitten hevosta kiitos vähän tänne päin. Ja keskelle. Nyt se rahat siellä vesikupissakin. Noin. Eli nyt hevonen on valmis ja sitten voi viedä vaan karsinaan tai tarhaan. Eli avataan toi tosta. Sitten toi tosta. Ja sitten mä nyt vaan tuuppaan sen tosta, koska se on yksinkertaista. Noin. Ja joo. Vielä portti
Niin, jos mä saan jotenkin tosta. Näin. Näin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!